Tämä Paradox-museo oli tosi kiva lapsen kanssa. Ja myös meille aikuisille, jotka ovat vähän lapsenmielisiä, nimittäin Emilian kanssa viihdyttiin kyllä hyvin paljon. Oltiin kun 3-4-vuotiaista tyttöä täällä joka huoneessa tutkimassa kaikkia juttuja. Ja täällä oli myös asioita, mistä mä en itse ottanut videota, joten ette ihan kaikkea tässä näe, mutta ehkä parhaimmat palat sanoisin kuitenkin. Ja oli kivoja juttuja, mitkä oli niin hauskoja, että vaikka Olivia halusi palata niihin. Esimerkiksi ei tullut yllärinä, mutta tämä oli hänen lemppari. Ei saa painaa. Valehtelematta palattiin ehkä 3 tai 4 kertaa tohon, mutta muitakin hauskaa tämmöisiä silmänkääntöpaikkoja sitten löytyi. Myös semmosia, missä oma pää ei vaan kestänyt perässä. Siis tässä alkoi pää pyöriä ja tässäkin. Lapsilla ei siis mitään ongelmaa, mutta meillä oli. Ja muitakin upeita paikkoja. Tää oli mun lemppari ja myös semmoinen ihana planeettahuone, mistä itse asiassa ei ole nyt videokuvaa, niin kannattaa mennä itse tutustumaan myös.